Pahoillani, rouva. Okei, kokeillaan, kuinka pyrstöni ohjaa. Näin pintaanko nousen vai haronko pohjaa. Tuonneko vie, vai tännekö tuo? Niin ympäri ämpäri suunnat on nuo. Siis tästä on kyse, helppo homma. Tunne tää uusi on uskomaton, kun rannalla juoksua uiminen on. Kuorestaan simpukka lähti jo näin, mä uin, riemastuin. Tämän hetken olen mä, uusi kotini on meressä. Nää pyörteet ja virtaukset huumaavat niin, voin valssata näin vaikka ikuisuuksiin. Tämän hetken ilakoin, kuinka helposti polskia voi. Tätä tunnetta en tiennyt olevankaan. Tämän hetken, yhden hetken elää saan. Jos tämä äiti raukkaa vain kertonut kaiken ois, tuntisit toisen kotisi, vai miksi oot mennyt pois? Polskin ja molskin ja oiskin ja pärskin on ääretön tää salaisuus, aivan uus. Tämän hetken nähdä sain, evät siivittää mua noin vain. Ei rusina sormetkaan haittaa, ehei, vai kuuhtelun tikkarat putreista vei. Tämän hetken parhain vain, tätä todekseen uskoisin vain, kun vaan äiti nyt kuulisi onneni tän. Tämän hetken